Valtaosa suomalaisista ei lainkaan haluaisi vastata niistä tai näistä aiheista järjestettyihin kyselytutkimuksiin. Tämä käy ilmi taloustutkimuksen Suomen Gallupilla teettämästä mielipidemittauksesta. 36% ei haluaisi vastata muutamaan kysymykseen. Toisaalta vain muutama prosentti kieltäytyi kokonaan puhumasta haastattelijan kanssa. Tappouhkauksia tai loukkauksia haastattelijan persoonasta esitti myös vain noin joka 10. vastaaja. Suurin osa asiantuntijoista on huomannut saman. No, tieteellistä näyttöä hän asiasta ei ole, mutta voihan asia periaatteessa noinkin olla. Suomalaiset suhtautuvat nihkeästi myös suppeampiin katugallupeihin vastaamiseen. Vastaamista suositumpaa on esimerkiksi keskisormen näyttäminen gallupia tekevälle TV-toimittajalle. Se, onko yleensäkään mielekästä vaatia ihmistä vastaamaan uutisgallupeissa hyvinkin monimutkaisiin kysymyksiin ilman, että näille annetaan mahdollisuutta tutustua aiheeseen tai muodostaa mielipidettään rauhassa, jakaa mielipiteet. No just sen takia, että ei kerkiä niin kuin muodostaa sitä mielipidettä. Se tulee suoraan siitä, niin kuin mitä mieltä on. No, luvalla sanoin, että joskus olen vähän naureskellut sille tavalle. Eli vastaus on, ei ole järkevää. No ei siinä mun mielestä kyllä mitään järkeä, koska silloinhan ne vastaa välttämättä ei edes oman mielipiteensä mukaisesti. Olen ainakin itse tehnyt sen, että jälkikäteen sitten miettii, että emme itse asiassa ollutkaan tuota mieltä ollenkaan. Suomessa teetetään nykyään noin 100-200 täysin tarpeetonta gallupia vuodessa. Pelättävissä kuitenkin on, että vaalien lähestyessä niiden määrä kasvaa selvästi.